Pitää mennä nukkuu öitä.
että monta yötä joulu on. En osaa laskea, mutta huomenta kaikille, mitä kai kuuluu. Jatkisi kuus tonttu päivää, voi vittu aurora, on niin perisettä aurora, josta älä herätä. Vahkona älä herätä aamu herätä. Ei muuta jaksa mitään tässä aamulla herää aamulla. Tässä aamulla herätä on hyvä herätä aamulla. Ei, että ei vaan aamulla herätä. Kyllä. Voi että, mitä nyt tuli? Ongelma rakkomiseen tuli ongelma. Ai mikä rakko-ongelma? Eihän muista rakko-ongelma? En minä muista ikinä muista kaikkea, mutta oon mä taitin muistanut. Joo, minäkin muistan kaikkea. Tästä vittu pitää ihan nousta vittu ylä, mutta joo, mä eikä kerrokaan. Mitä? Ai, ei niin, ei nukku vaan. Mitä? Ai ja sitä, joo, tehdään, joo, juuri niin. Tehdään juuri niin, mitä me halutaan, mutta jos me tehdään juuri niin, että lähdetään tässä. Just tästä herän, että. Ai että 15 luukku, että. Mitä tää 15 luukku? Ei, nää pipa, nää torsuttaa tätä helvettiä. Näin vielä helvettiä, niin kuten nää ässä. Miten se on torsuttaa? Torsuttuu, mut joo. Tässä on jotain. Mä en voi heti ottaa perseeseen. Miten sä niin tilaamaan tää asunto? Osa asunto. Osa asuntokauppa ja lainaukka. Siihen loppiin. Vaan sinä siihen perseelle, niin istu tähän perseelle. Ai perse. Nyt joku on kaadunut vähän. Kurmat ei saure tässä, mutta jäätä. Minä en nuja antaa. Minun pitää tätä kaulimaita laittaa hoitoon. Minne hoitoon? Ei puuroruhlaa. Puuroruhlaa. No meillä ei puuroruhlaa ole huomenna. Meillä on paljon töitä. Tontulan töitä. Mut joo. Viisattu luukku. Että. Mukava luukku on viisattu luukku. No. Mitä muuta noin? Se yksi ei muista. Eläkki meillä. Otetaan possu. Possu vai pössi? Possu vai pissi? Tää vielä tohon vielä suon väliin ja tohon. Olemme valmiikoneen valmiikoneen. Nyt on 20. Nyt ei ole muuta juona.
ja pompi ja pompi, pam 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 pam. Aha. Pompi niitä. Hajoa sorkas. Joo. Vittu, kiinni vaan itse, mutta hei. Hyvää joulua vaan kaikille. Monta vittu? Lasketapa, kun on 15, lasta 15 eteenpäin, paljon monta tuntuu. Noin vittu, 15. Mennäänpä laskemaan se 15. 15, missä olet? Joo. 15 tietenkään 16. 1, 2, 16. Ei, mä en tuota sekuntoita, sekuntoita. 8 yötä joulu. 8 yötä joulu. 8 on yötä apua, voi vittu kun ei kiire, saatana. Mutta joo, on joulu, näytän, viikohetan, päivän joulu, viimeiskin. On kai kiirehty oikein. Ei, mua ei oikein ehtu kiire saada. Ja oikein kiire. Voi vittu. No niin. Ei vittu saatana. Hyvä kiire.
tämmönen kynttilä. Niin, mutta tuleekin kiire. Eli, meillä tulee pitun kiire. Ei pitää lähteä nukkua. Öitä. Mä en mä vittu yrötä. Näin hyvä. Öitä. Oi, että pitää mennä nukkua. Öitä.